No niin, keki parhaana palkittu Juhan Ojala, 3 lyötyä. Miltä se peli maistuu taas pitkästä aikaa? Kyllähän tämä peli maistuu hyvällä. Tämän takia tätä tehdään. Joo, minkälainen teillä oli valmistautuminen tähän koko turnaukseen? Vähän palaveria ollaan pidetty ja mietitty niitä omia, oman pelin kannalta lähinnä enempi tätä pelaamista nyt täällä. Joo, mitä parannettavaa tuosta ensimmäisestä pattopelistä jäi, että voititte kuitenkin jaksoi 1-0? No, sillä pelin pyöriminen, että se pyörisi vähän paremmin. Se välillä meni vähän hölmösti poikki aina. Pari tuntia aikaa seuraavaan peliin, niin mitä teillä on ohjelmassa nyt? Syyä ainakin ja vähän käydään sotkamoon läpi. Ja jos ehditään kattoon nyt, niin katsotaan ehkä peliä. Jees, kiitoksia. Kiitos.